hyvin vanha-aikaista. Mulla ei ollut video päällä. Tämmösiä. Vilepihvejä. Minus 60 oli. Tule näkyy. No tuolla. Meillä ei oo sitä millä hakaa tästä lihaa nuija. Niin. On meillä kuppi. Tällä vaan. Tällä ne on hakattu kaikki. Ei tarvi olla uusavut. Niin. Sittenkö nämä laitetaan paistetta ja laitetaan kermaa ja kaikki nam nam. Teilläkin tulee varmaan nälkä. Tai ei. Päätämme tähän. Hei hei.